Joo, okei. Mistä täällä yhtään yleisöä? Faneja? Mistä on aika staattinen tuo tausta? No me on nyt kohta 2 vuotta tehnyt tätä tubetusta tässä, tehnyt videoita ja on ollut ihan hauskaa. On saanut ilmaista itteensä ja vähän tuulettaa tätä pölyttynyttä ja jumittunutta suomitubea. Ja siinä sivussa on sitten tutustunut uusiin ihmisiinkin ja osa niistä on ollut ihan mukavia. Tilaajia meillä on tällä hetkellä noin 800 ja nyt haluan painottaa, että ne on sitten ihan oikeita ihmisiä, ketkä siellä on tilannut. Ei mitään ostettuja ja maksettuja tilaajia niin kuin monilla niin sanotulla tunnetuilla isoilla tubettajilla on. Esikuvia. No, Ed Speaks, ainakin jos tiedät se, joo, just se punahuppainen punapää. No, sehän nyt sanoi tuossa kyllä yhdessä videossa, että hän on ostanut uuden hupparin, mutta me kyllä vähän epäilemme, että se on vaan lainannut kaverilta ihan sitä videoa varten, niin toisen hupparin siihen, mutta Eetu on semmoinen symppis kaveri ja yrittää tietenkin parhaansa, vaikkei totta kai aina onnistukaan. Että nythän se just teki sen My Day-videonsa tossa ja ei esimerkiksi niin kuin missään kohtaa kuvannut jalkojaan siinä kävellessä, mutta no, jokainen meistä tekee virheitä, että ei se ole niin vakavaa välttämättä. Ja sitten on Amppurulaa sekä Armoa isille, aika niin kuin tasoissa siinä. He ei nyt niinkään sen sisällön takia, se nyt on mitä on, mutta kunnioitan sitä, että niin kuin vanhat ihmiset jaksaa yrittää tätä samaa asiaa tehdä. Ja sitten tietenkin Niilo22, että Niilon kohdallahan se sellainen sinnikkyys ja se materiaalin tasalaatuisuus ja niin kuin säännöllisyys, niin se on ihaltavaa, mitä Niilo pystyy tekemään. Nythän hän sai just sen Tube Awardsiin yleisön suosikkipalkinnon, teki sitä videoa ja kyllä oli kyllä ihmekämäinen muovihäkkyrä se pokaali, mikä sitä tuli, että en tiedä mistä ala-asteen askartelukerhon kautta se sitten oli tilattu, mutta niin kuin aika hirveän näköinen oli kyllä. No, videon aiheiden osaltahan usein sanotaan, että puhutaan, että saa niin kuin inspiraation tai idean jostakin ympäristöstä tai jonkun toisen videosta, mutta kyllä se siis suoraan sanottuna se on varastamista. Eli pääasiassa kaikki ideat, mitä tubessa vastaan tulee, niin ne on joltakin toisaalta varastettuja. Voitaisko me muuten tähän kohtaan laittaa joku semmoinen timelapse-pätkä pyörimään? Ei. Okei. Okay. Joo. Niin tosiaan joku saa jonkun omasta mielestään hyvän ja hauskan idean ja sitä sitten lähdetään kopioimaan. Ei oikeastaan kauheasti viititäisi laittaa siihen välttämättä mitään omaa juttua sekaan, vaan mennään niin kuin sellaisella vaan eteenpäin. Et näistähän niin kuin parhaita esimerkkejä on nämä niin kuin haasteet ja My Day-videot ja daily blogit. Et ne on oikeastaan niin kuin kaikki ihan yhtä ja samaa. Että jos niitä pelkästään vaan kuuntelisi katsomatta niin kuin sitä videota, niin vaikea olisi erottaa mikä on kenenkin tekemä. Et hyvä kun erottaa niin kuin miehen naisesta sentään siinä äänessä. Joskus ei erota edes sitäkään. Itse me pyrin keksimään kaikki videoaiheen ihan omasta päästä ja tekemään jotain semmoista, mitä kukaan muu ei vielä ole tehnyt ja tuomaan jotakin ihan uutta katsojille. No rahahan on sikäli hauska aihe näin niin kuin tubeen liittyen, kun siitähän ei kauheasti saisi puhua. Koska kaikkihan tekee tätä vaan itselleen ja vaan omaksi ilokseen, että mikä, no, tiedät, että se nyt on ihan bullshittia. Että en miekään tässä istu, jos ei kukaan niin kuin niitä videoita katso ja kanavaa tilaisi. Ja se on ihan sama juttu kenen tahansa kohdalla. Että kyllähän tästä rahaa tulee, mutta ne on aika niin kuin pieniä hiluja meidän kohdalla, jos verrataan sitten ihan noihin isompiin ja tunnetumpiin tubettajiin, että millaisista määristä puhutaan. Että joku Ed Speaks, Herbalisti, Zone VD, nehän saa ihan hirveitä summia videoillaan. Puhumattakaan sitten, että minkälaisia niin kuin palkkioita ne ottaa kaikista esiintymisistä ja juontokeikosta, niin se on ihan älytöntä. Mutta niin, ja se sanonta pitää paikkaansa, että ei se ole tyhmä, joka pyytää, vaan se, joka maksaa. Et ihan sama juttuhan se on teillekin täällä, että joku maksaa teille sitä, että te teette tämmöistä sontaa tänne näin. Partnership. On, me ollaan partnership. Ei ole vain yhtään partneria vielä, mutta se laiva on kyllä tuolla odottamassa. Hei. Hei, meillä on parempikin juttu tähän, hei vielä, hei. Tilatkaa kanava.